hetki taas. Tumma vai kirti, ajatelkaas. Joulupukin matkaan jo käy. Täällähän on Pirtti jo täy. Ja muistiin merkitsee, niin joulupukki tietää saa, kuka lahjat ansaitsee. Eikä saa, emeluta saa, sopu on paljon mukavempaa. Joulupukin matkaan jo käy. No hei kaikille, mukava nähdä, että täällä on jo kaikki paikalla. Kertoisitko sinä Muorisen Tuittutontun tarina? Totta kai. Taitaa meidän Tuittu itsekin muistaa sen vähän erilaisen ja ihmeellisen joulun. Eräs aattoilta mukanaan toi kummallisen tilanteen. Tuittutonttu tuittuineen päätti joulun viettää itsekseen. Hän tiesi, ettei toivomansa lahjaa taaskaan saa. Miksi siis kannattaa edes joulua juhlistaa? Hän tahtonut tois edes kerran joulujuhlan järjestää. Kukaan hänen toivettaan silti ottanut ei tosissaan. Hän joka joulu itseksensä mietti haaveillen. Voi kumpa joskus vielä toteen voisi saada toiveeseen. Pian tieto tuitun puuhista jo metsänväen tavoitti. Tonttujoukko kauhuissaan sitä tilannetta selvitti. Oli tapa kyllä tuittuilu tuo joka vuotinen. Silti aina aaton aikaan oli hän unohtanut sen. Hän oli joka vuosi laulanut joulun ensisävelmän. Kuinka nyt voisimme tavoittaa saman herkän tunnelman? Oli vain yksi, joka neuvoillaan saattoi juhlan pelastaa. Siksi lähtivät he kaikki Pöllövaaria tapaamaan. Tuo metsän viisain asukas tiesi tilanteen tämän tarkalleen. Vaikka miten tuittuilee, ei saa joulua viettää itsekseen. Jos tuittu mökissänsä aaton yksin tönöttää, niin teidän ystävien tehtävä on hänen mieltään piristää. Vielä tänäkin jouluna, kun aattoilta metsässä varjonsa levittää, nähdä voit sä tähden, joka kauas lennähtää. Jos sä kuulet, miten joulu alkaa uusin sävelin, niin silloin tiedät, että tuitun toive toteutui vihdoinkin. Kiitos. Se oli oikein hyvä tarina. Ja Tuittukin sai mitä halusi. Olikos tontut teillä siitä Kemijärvestä kertova joululaulu? Joo. Viikotievi näin joulukaupunkiin. Täyttää mielet jo, siispä laulamme. Joulu saapukoon Kemijärvelle. Joulu saapukoon Kemijärvelle. Valkoinen on maa. Tähdet tuikin huo, tontut natkaan käy, kaikki kohdallaan. Kemijärvi on joulukaupunki, Kemijärvi on joulukaupunki. Tervetuloa meille jokainen, täällä palvellaan. Onnen tunteet saat, kuulla usein voi, hyvää joulua, kuulla usein voi. Hyvää joulua! Olipa se hieno ja reipas laulu. No niin oli. Vieläkö tontut laulaisitte sen joulumaalaulun? Joo. Joulumaahan matkamies jo moni tietä kysyy. Sinne saattaa löytää vaikka paikallansa pysyy. Katson taivaan tähtiä ja niiden helmi nauhaa. Itsestäni ensittävä on mun joulurauhaa. Joulumaa on muutakin kuin tunturi ja lunta. Joulumaa on ihmismielen rauhan valtakunta. Eikä sinne matka silloin kovin kauan kestä. Joulumaa, jos jokaiselta löytyy sydämestä. Joulumaa.
kuvitellaan paljon kaikenlaista, kuinka toive toteutuu ja on niin satumaista. Oi, jos jostain saada voisin suuren puurokauhan, sillä antaa tahtoisin mä maailmalle rauhan. Jumalasta uskoo moni onnen löytävänsä, mutta sepä kätkeytyy ja narraa etsijänsä. Onnea kun mikään mylly valmiiksi ei jauha, itsestään on löydettävä ihmisen vain rauha. Eiköhän vielä toivoteta kaikille oikein hyvää ja rauhallista joulua. Ja nähdään myöhemmin. Hei hei.